No niin, sitten käydään Raulipädin someriohjelma. Ootas hetki levyjä läpi. Täältä vielä tää. Joo. Elikkä Suomen talvisota. Tää on joku vähän uudempainos. Tää en oo ihan varma. Ei nyt mikään vanhin, mutta olisiko tää jotain kasaria tai... Ihan sama. Mutta joo, M-numerin nappas tän mukaan tän paddingin. Ja tää on tällaista sekoilua tää levy, että underground niin sanotusti. Ja näitähän oli paljon näitä levyjä, että kannattaa hommata semmonen kaikki laulut niminen kokoelma paddingilta. Ja on mulla semmonen henkilökohtaisesti niminen levykin, missä on DVD ja sitten muutama semmonen. En ymmärtää voi niminen biisi esimerkiksi siinä, mitä ei ole sit siinä kaikki laulut boksilla. Mutta näitä kaikkia sekakokoelmia on ihan hirveästi näitä. On kaikkia kirjastolevyjä. Tää on hieno tää joululevy tässä on. Paddingilta 4-5, rakkauskävelyllä. Joulupukin, ei vaan tässä sateinen joulukuu ja Iloisen tontun tarina ja Svengiä jouluaattona. Tää on kyllä, kun nää rupee olla aika kalliita nää niin sanotut nummislevyt. Niin. Mutta joo. Mutta ne nyt teki aikansa niitä juttuja sitten ja... Tai no siis mitä 66, kun se nyt oli se... Niin onhan ton Paddingilla on ollut Nummisenkin omilla soloilla täällä jotain biisejä, mutta... Mutta häntä voidaan aika paljon kiittää, mutta sitten... Hän vaati sitten, että tehdään LP hänelle, että synnyin rokkaamaan. Tää on tota... Silleen aika jännä, että tää, kun tää ilmestyi, että ei tää niinku kiinnostanut ketään. Että tää myi joku 300 kappaletta silloin. Nää on niinku... Chuck Berry ja Elvis tässä, että ei tässä niinku, tässä on ihan pari näitä Paddingin omaa biisiä. Ja on se tietysti kääntänyt myös näitä, mutta niin, aika tällainen Elvis-levy tähän niinku eka. Että. Ja Valot on tietysti pitää mainita niinku näistä omista jutuista, niin on sen aivan uskontoklassikko. Ja on tässä hieno, Oi kuu on se hieno versio. Ja Enkeli kasvot yö kanssa sun. On, siis ei huono levy. Mutta kyllähän tätä sitten myöhemmin myytiin, kun se breikkasi tuo Paddingin. Ja sehän tapahtui tällä levyllä. Itse asiassa oliko sitten kuitenkin, että tämä oli ensin, mutta... Siis näitä sinkkujahan tuli sitten, ja rokkisoo, ja fiilata, ja höylätä, ja... Näin, nuori rakkausta, ja... Näitä. Pensasuodissa, se oli yhdessä elokuvassakin. Pilvet karkaa niin minäkin. Tää on ihan... Tän niinku... Tätä ite niinku ajattelen edes kokoelmaa tätä. Tää on ihan... Kun nää on kaikki näitä sinkkubiisejä tässä. Miksi et nuku sisku pieni? Hymyilemis universum. Että kyllä mä niinku pidän tätä ihan studiolevynä. Muotokuva ykkönen. Kukin nyt ajattelee tavallaan, mutta... Mutta tässä on sitten paratiisit ja näin. Tämä nyt on ehkä, tätä mä nyt kuuntelen Haraisen viikonloppu, että mä jäin kiinni ja näin käy rakennella sydämessä, niin koitetaan uudestaan. Surrender, antaa rurakkaan. Aivan kympin levy. Eeva ja Zeus, se on kaunis. Nutkas a bit huuen. Yöaika on työaika, tää on uskomaton levy. Joo, sydän lämpöä täysin. Tää on hieno LP kans tämä. Öitten neidot. Jykevän rakkas. Sukko vain. Lysil. Mun suosikki on... Mari Naapuri hänen viimeisiä aamuyöisen sateeseen. Nää on niinku tän levyn parhaat omasta mielestä. Sitten tuo Paddingin piti jonnekin studiolle ilmeisesti mennä. Niin se oli vähän huonossa kunnossa ennen. Se ei saapunut studiolle. Se oli muutenkin oli vähän vaikeuksia välillä, että se piti ottaa jotain. Rekvaloja pois nauttaa niinku välkkymästä, että se niinku uskaisi laulaa. Ja ne huijasi, että tää on treeni otta, että vedä miten vedät. Että. Mutta, tää Lollipop-mamma tässä, että hän oli, ei tullut studiolle ja hän tarvittiin etsimään kissujen koirin kanssa, niin tää on jossain, missähän kadulla tää nyt on, jossain Helsingissä kun tää nyt oli. Helsingin kadulla ruuhka-aikana.
äänitys. Niin tommonen bluesjamma tuohon loppuun, aika hieno. Mutta sitten alkoi herra Paddingilla sitten vähän... Siis oli... Suosion käsittely tietysti oli ja... Esiintymiskammo ja lisääntyvä viinan käyttö, niin sitten niin kuin vierähti seuraavaan LPC niin noin 5 vuotta. Että toi 75 on tää sydänlämpöä täysin. Sitten... Mulla ei oo sitä... Tammerkoski-sinkku mulla on. Rakkauden myrkky kaikki suvut tappaa. Sitten oli, mikä se nyt oli se, kumppani Armain oli jo, kun riisun sun puseron. Sitä, sen kun sais sen sinkun jostain, niin olisi kyllä iloinen. Ei, sitten, joo. Siis pari tällaista aika vaisun, myynnillisesti aika vaisua sinkkua, että ei niitä kukaan varmaan noterannut silleen. Kuin Paimis Rock and Roll on vielä semmonen, se on tän Et väittää voi -biisin B-puolinen, jos haluan näitä hamstrata. Niin, sitten tota... Nää tuli sit niinku samaan aikaan. Mutta olisiko sit kuitenkin tää ollut nippanappa vähän aikaisemmin. Tai siis nää tuli mun mielestä aivan täysin samaan aikaan. Että kun se oli sopinut tän... Kyllä tää on ensin. Ikkunaprinsessa. Tää on... Näinkään rockerilla tää, niin kyllä tää on niinku... Tää on aivan täydellinen levykansi. Kuin runotarhan kulkee, omista minut. Mä haluan sut. Kaikki on hyviä. Kuihtuu kesänä maa, Ikkunaprinsessa. Rakas Luris on semmonen oma suosikki. Aivan uskomaton levy. Ja tässä on sitten yhteistyö Agentsin kanssa alkoi tästä levystä. Mutta tässä ei ole Agentsia, vaan tää on niinku, mä en oikeastaan, 82 on tää levy kanssa. Tää on tästä tanssimusiikkia, että vähän erilaisempaa. Ja tällaistähän se haaveli, että hän halusi niinku humppaa laulaa ja tällaista. Ja olla niinku kuitenkin rockitähti, että se oli... Se oli semmoinen ristiriita tuossa aluksi, että alkuurasta, että hän niin kuin, hänet myytiin rockilaulaa, mutta hän olisi halunnut kuitenkin laulaa monipuolisesti. Ja sitten tuli tämmöinen ristiriita sitten keikoon, että ja eikä niin kuin aina huvittanut laulaa jotain fiilata ja höylytä ynnä muuta. Niin. Mutta tässä loppuvaiheessa tämä alkoi yhdistyttää, että mun mielestä Pulli ainakin sanoi jossain ohjelmassa Esa Pullian, että niin kuin, Pärin sanoi, että heillä kotona kuunneltiin Aimoa ja Elvistä, että nämä kuului ihan selvästi tuossa Raulin musiikissa. Mutta tässä on just näitä arpiset haavat ja illan harmain varjoja. Itse asiassa Paddingkin teki jollain salanimeltähän muutaman biisin. Mikäs se oli? Teuvo... T-Räme, oliko se joku Teuvo Räme vai joku tämmönen? Tässä lukee vaan T-Räme, mutta... Mutta kyllä tää niinku... Pussi Somerolla on tän levyn hienoin biisi varmaan. Niinku... Ja tässä on Raul Raymond Saxon sävellyssanotus, mutta tämähän onhan tämä periaatteessa Raulin biisi, kun toi, se on kertonut kaikki sijainnit, se on Somerolla ynnä muuta tarkasti. Nyt itse asiassa pieni koukkaus tuohon, oli tuo Bensaa Suonessani kappale, niin sen toi Emma Numminen osti Raulilta, kun sillä ei ollut rahaa, niin se oli niinku hänen biisi, mutta Numminen osti sen, niin se sai heti ostokulut siitä sitten. Se maksoi joku 100 markkaa sitten. Mutta joo. Homma jatkuu. Tähdet älpeen. Tässä nyt alkoi jo lisääntymään sitten tämä Paddingin tämä epävarma esiintymä. Siis tämä, että keikkoja jää aika paljon väliä, että jos ei saanut vastakaikua tai ei muuten vaan uskaltanut tai viinan maistu. Niin sitten toi Topi Sorsakoski alkoi olla semmoinen varalaulaja tässä. Mutta hieno LP kuitenkin. Moon River. Mä aion istuu vaan yölinjalla tähdet. Salainen rakkaus, pelaava pää, suorakastan silti. Liikaa viinaa, se oli semmoinen oma suosikki, toi liikaa viinaa. Nukkuu jo kaunen, on hieno LP. Hieno, kun se on noita Johnny Cashinkin muutaman country-railautustus. 83 mennään ja sitten Paddingin viimeinen LP, Laivat. Herra mielestä, omasta mielestä niin oli hänen paras levy tämä. Mutta, joo.
ei tässä mitään. Tää on ehkä mun mielestä vähän vaisumpikin toi aikaisempi. Mutta siis kaikkia rakastetut on laivat biisejä. On tässäkin vähän sitä elvistä, mä aion vielä päteä. Ja... oma suosikki on toi haitaribiisi, toi Eikö juu. Ja sitten Tahdon on kanssa hauska vauvan biisi. Joo. Niin pari vuotta se kerkesi vielä sitten tehdä kuitenkin musiikkia. Se oli, kyllä siinä tietysti LP oli mielessä ja tälleen, mutta tämmönen promosinku kuin Vene. Suon kulkija toisella puolella. Vene on semmoinen synkeä oloinen tarinalta. Ja... sitten oli tämä Painu pois, kun ei niin ei. Tämmöinen sinkku. 87-86. Mitä näin nyt oli? Onks nää nyt? Oli se vissiin 87, joo. Tää on tämä Paddingin viimeinen single. Tää. Kaunis maailma. Tää on sitten se käännösbiisi. What a wonderful world. Joo. Mutta siihen loppui hänen maallinen taivallus sitten. Ja hän kyllä haaveili jostain LP:stä, mutta ei se sitten kerennyt sitä tehdä. Ja... pakko nyt tähän mainita sitten tämä Ville Valo Agens-levy. Että kun tässä on kuitenkin näitä vanhoja demoja ja raakeleita, mitä on sitten jo muutama hittikin sitten. Että ihan kivoja versioita ja hienoa, että on saatu näitä. Onhan tämä Paddingin itsekin äänessä niin kuin tässä levyllä. Että kyllä kannattaa niin kuin hommata. Että on hieno levy, joo. Ei siinä. Silloin kun on kaikki nuo sekakokoelmat ja sinkut ja näin ottaa huomioon, onhan se tosi laaja tuo tuotanto. Ja on ruotsiskin laulettu versiota noista jostain nummislevystä sun muuta. Onhan se laaja se tuotanto. Ja yksi ihan lapsuudellisesti on omia suosikkia tuo Rauli Pärin Somerökki. Nippanappa, kun... ei se, ihan, se ei kerännyt täyttää 40, mutta joo. 47-87 se oli kuitenkin elinkaari. Semmosta.